portilla on nyt Mazda CX-5 vuosimalli 2026, eli CX-5 numero 3, sukupolvi 3 ja 141 hevosvoimainen E-Sky Active G-moottori. Ja nyt otetaan sitten tonne valoa kohti, niin paikaltaan kiitos ja sitten kaasupohjaan lähtöön. Mitä nyt ihan vaatimatonta kyllä on. Ja toki tietysti nyt verrattuna sähköautoihin niin on, mutta moottoriautoksi niin ihan asiallinen. Jopa voi sanoa, että yllätys. Sen verran kivasti tänne ylämäkeen. Tää on etuvetoversio tästä samasta koneesta, samasta autosta saa sitten nelivetoversio, jos sitä nelivetoa sitten kaipailee, ja moni tietysti kaipailee Suomen oloissa talviaikaa. Et kiva, että se on vaihtoehtona tarjolla.